Muse, ensimmäinen viikko takana, testejä keskiviikosta perjantaihin. Millainen viikko tämä on ollut? On ollut hieno viikko nähdä taas uusia kavereita ja vanhoja jengikavereita ja nähdä vähän uusia valmentajia ja tutustua toisiimme. On tää uusia testejä ollut ja vanhoja tuttuja testejä. Et ihan makea viikko ollut. Miten testit sun osalta sujuu? Ihan hyvin tähän kevääseen mennessä nähden. On siinä ihan hyvä pohja, että tästä on hyvä lähteä rakentamaan sitten syksyä kohti. Minkälaisia asioita eritoten pitää parantaa sitten, kun mennään kesää ja omatoimistajaksoa ennen sitten, kun elokuussa tavallaan lähtee kunnolla kausi käyntiin ja alkaa ne eka treenipelitkin siellä sitten? Kyllä se on varmaan niin kuin kestävyys ja sitten semmoinen räjähtävyys mun osalta, että niitä pitää kehittää tässä kesäaikana. Millainen meininki tuolla kopissa ja treeneissä ja testeissä on ollut? Siellä on tosiaan paljon uusia kasvoja, mutta sitten tavallaan kuitenkin sullekin varmasti tuttu ja sieltä vastapuoleen eri viestä tuolta nuorten SM-liigan puolelta. Millainen tunnelma ja meininki? Ihan hyvä meininki, että just niin kuin vanhoi tuttuja ja sitten vähän uusiakin kasvoja. Ihan hyvin ollaan tullut toimeen, läppä lentää tuolla. Ihan hyvä meininki. No ensi viikolla mennään sitten kunnolla jäällekin ja aloitetaan niin sanotusti treenit, niin mitä odotuksia niistä? Ei mitään makea päästä taas jäälle, kun siitä on pitkä aika, kun on viimeksi ollut. Saa nähdä, miten menee. Ihan hyvin. Ootan taas, että kiva päästä paluu arkeen.